Se on ihan omissa tilausta, että voi sillä yllättävänkin riittää töitä. Okei. Ei totta kai kuukausi silloin ei ole ollenkaan, mutta sitä yllättävän paljon. Joo. No sehän on hyvä. Mä olin itse 2 vuotta sitten, mä olin Japanissa kesälomalla 2 viikkoa yksin kiertelin siellä repun kanssa. Ja siinä Kansain maakunnassa. Niin, joo. Mutta se on Japani on aina kiehtonut mua paljon. Joo. Se on hirveästi. Se oli varmaan se Railpass, millä pääsee junilla. Joo, oli. Joo. Kyllä, se oli. Mä oon tehnyt itse samanlaisia reissuja. Joo. Se on se ongelma meillä vaan, että aina kun on rahaa, niin pitää mennä Japaniin. Joo. Joo, kyllä munkin täytyy sinne. Mä oon jo suunnitellut vähän uutta reissua sinne. Se on kiva maa. Sitten se kande ottaa ihan kuin jos vaan saat töistä vapaata, niin kuukausi kyllä se niin. Niin se on ihan, joo, mä olin 2 viikkoa siellä ja mä tajusin heti, ettei tää riitä mihinkään. Niin, kyllä niin matkalla parempaa jälkeen käytössä, että voit mennä Suomen välillä. Se oli vaihdossa, niin kyllä se niin vuosi pitää vähintään olla. Joo. Jonkinlaista. Oikein kun se on niin ottaa aikalta. Joo. Mä en edes tiennytkään, että pääaineena lukee japani, mutta kai se on tosi pieni porukka siellä. Niin, meillä on tämmönen maailman kulttuurialaite, jossa katsot puolen maailman kulttuurit samalla laitoksella. Niin just joo. Meillä on vielä iso oppiaine, että meillä on professori ja kaikkea. Okei. Ei näisi jossain niin pienemmissä aineissa sitäkään. Joo. Kyllä nyt pystyy. Sitten toinen on TKK:lla, nyt siellä on hyvää Japanin opetusta ollut viime aikoina ja sitten nyt lopetti sen. Se on tosi hyvä varteuttava paikka kanssa. TKK:lla? TKK:lla kuulee. Siellä on ollut onko tää semmonen niinku vähän sillain, että pääsee tosiaankin niinku unelman ammattia tietyllä tavalla? Siis tää on älyttömän mielenkiintoinen projekti kaiken kaikkiaan. Mistä se ollaan ihan sellainen tietyllä tavalla tutkimuksen harjalla ja tehdään niinku tämmöisiä? Joo, Suomi on ensimmäinen maa, maailmassa, ketä käytännössä tällaista tekee. Niin onhan, kyllä tää on älyttömän mielenkiintoista ja kivaa hommaa. Ja sit siinä on se, että mä pääsen tekemään täällä ihan oikeeta geologiaa. Tutkimusta ja niin edespäin. Kyllä tää on ihan mahtava paikka. Kuvittelen kyllä. Joo. Mustakin pitää olla diplomi-insinööri, mutta rupeat sitten japanistiksi. Joo. Täällä varmaan liikenne rupeaa hirveästi. No nyt on hiljasta, kun ei ole louhintoja, mutta silloin kun Onkalo vielä louhittiin, niin kyllä tää välillä oli aika paljon porukkaa ja koneita ja muuta. Että joutuu väistelemään ja näin. Nythän täällä on rauhallista, kun ei ole louhintoja päällä. So you're still free? Yeah. I'm still searching for the right one. Yes. Are you searching in the wrong place? Yeah, it's a bit difficult here down here in the tunnel to find the right one. Maybe someone has to come to save you here. Yeah. Yes. Find you. Yes. I talked to the girls in Helsinki. Yes. Yes, to Mr. Matsuyama and myself, yes, 2 members from the upper house. I heard that there is one Finnish man in parliament. Yes. Marute Tsurunen. Tsurunen Marute was a good friend of mine. Oh, but he lost his election in July. Oh. But he asked me to meet Finnish parliament. So we met him yesterday. Yes. He is married to a Japanese woman, and he is originally a Christian minister, and he was preaching in Japan. Oh, he's a priest. Yes, he's a priest. Okay. Yes, Tsurunen Marute. Yes. And he's been living in Japan for tens of years. 30 years or 10, something like that.
and he was in the parliament for 12 years. Yes, but unfortunately he lost his election in July. But he was sitting next to me in the parliament. Okay. So very good friend of mine. Yes. And Mr. Matsuyama and Tsuruten were in the same committee. Yes. I heard about him a couple of years ago. I didn't know that there is a Finnish guy in Japanese parliament. But is it hard for a foreigner to run for a Japanese parliament? Yes, it's quite difficult. Yeah, but that's his what case, I thought. He has been doing a lot for non-governmental organization work, volunteer work. So he has a lot of supporters amongst the Japanese citizens. Okay. And he was very much keen to improve the environmental issue in Japan. Okay. Yes. So now we have come to the surface, huh? Yes. It's not dark yet. I was totally thinking it would be dark when we get out of there, but no. It's still light. 30分ですね。Joo. まだっておっしゃいますけどね。でももちろん子供の頃よく覚えてますけど、朝の8時に学校に行って帰るときは初めて帰りますから。もうすぐかかるじゃないですか。ですね。それ一番昼のいい遊び時間は全部学校の中で半分やったんですよ。So how many persons there are in the parliament? 240 in the upper house and 480 in the lower house. Okay. So altogether more than 700. Okay. Yes. We have a big population of 120 million people. Yes. I visited Japan 2 years ago. I spent my holiday there. Already? Yeah. So come back again. I will. It's my favorite place.